Kello on kohta, se on 6 nyt ja satanut yöllä koko ajan kiihtyvästi ja nyt nähtävästi kun aurinko nousee, niin pikkasen hellittää, että saa nähdä päästäänkö lähtee, että tässä on ihan niin kuin jo kirkastuu tuolta, mutta sitten toiminnan, minne me oltaisiin menossa tonne, niin siellä on vielä aikamoinen usva. No. Katsotaan. No nousen nyt. Joo. Joo, okei. Perillä. Duoleiksi. 2 tuntia kesti lento tänne. Olisi aika jännää. Niin välillä oli enemmän pilviä ja välillä vähemmän. Joo. Noni, nyt ollaan minä ja näkyykö siellä Lauri ja Kanoot.